Jaahas, pitäisiköhän tehdä vähän sunnuntai-evästä. Pistetään tällaista uuniin. Mitähän herkkua tämä on? Punajuuri gratiin lukee. Pistetään siitä vähän. Tähän on vielä jäässä. Pikkasen on jäässä. Kyllä se siellä uudissa sulaa. Itte laitan vielä jauhelihaa tähän sekaan. Jauheslihaa tänne. Herkkujen herkku. Noin. Sitten otetaan täältä vielä vähän tätä poprillin makkaraa. Tätä pilputaan tänne ja näin. Mahtuuko nämä kaikki tänne? Noin. Sitten laitetaan juustoa tänne. Juustoa ja vähän sen Outermannia. Noin. Sitten lisää jauhelihaa. Saadaan täältä vaan irti. On vähän jäässä vielä. On vaikeaa taas tämä ruoanlaitto. On hankalaa. Ei mennä saada tätä lihaa täältä. Jäässä. On siinä vähän sen. Sitten loput, mahtuuko nämä tänne? Vähän on pieni. Just ja just mahtuu. Noin. Hyvin mahtuu. Ai ai. Pistetään lisää juustoa. Hyvä ruoka näin sunnuntaina. Noin. Sitten uuniin. Mitäs tässä ohjeessa lukee? Mitäs tässä lukee? Uuni vuokaan kypsennä 200 asteessa noin tunti.
No näin teemme.